Morjesta päivää, se oli Liedeki täällä näin. Morjesta, että tänään alkaa uusi Valioliigakausi. Ja tosiaan tänään käydään läpi Valioliigan joukkueet ja analysoidaan vähän, että millä joukkueilla, millä kokoonpanoilla joukkueet lähtee sitten näihin omiin kausiin liikkeelle. Ja ketä kannattaisi seurata ja mitkä on veikkaukset lopputuloksesta. Eli tästä löytyy vähän aloittelijalle, vähän tietoja ja tää video tulee olemaan 2 osassa, koska muuten se olisi liian pitkä. Eli muista tilata myös kanavan, saat tietää sitten ekana, että milloin uusi video on ulkona. Mutta tästä näin lähdetään ensin Lontooseen, jossa Arsenal sitten tähtää nelikkoon taas ja Arsenal hamuaa nyt kyllä mestariliigapaikoille takaisin, sillä viime kausi ei kovin hyvin mennyt. Pääsivät ainoastaan Eurooppa-liigaan tällä kertaa. Mutta ensi kaudeksi on varmasti pyrkimys päästä sitten mestariliigaan takaisin. Eli tämmöisellä kokoonpanolla he menevät nytten, lähtevät liikkeelle kauteen. Petr Cech maalissa, Bellerin, Koscielny, Mustafi ja Monreal. Ja tässä on tärkeintä alakerrassa, että Koscielny pysyy kunnossa, koska muuten sitten tulee olemaan erittäin vaikeaa alakerrassa. Siinä on keskikenttää Francisco Clan, Granit Xhaka, Mesut Özil. Aika lailla varman päällä kyllä näilläkin valinnoilla, mutta vaihtoehtoisesti myös Aaron Ramsey käytettävissä. Ja sitten Alex Oxlade-Chamberlain, Alexis Sanchez ja Alexandre Lacazette. Eli Alexandre Lacazette uusi hankinta, aivan mahtava kausi olla Lyonissa. Paras viimeistelijä Euroopassa, niin kuin prosenttimääräisesti. Voidaan odottaa kyllä isoja asioita, mutta katsotaan nyt, mitä hän sitten pärjää Valioliigassa, eli jää nähtäväksi. Ja sitten Alexis Sanchez on ollut siirtohuhujen keskellä, eli nyt on kyllä vähän niinku vetänyt joka suuntaan. Häntä on viety Chelseaan ja Cityin, mutta tuskinpa enää menee. Ja PSG on nyt ainakin viime päivien tiedustelujen mukaan niin taas valmis tekemään bisnestä Sanchezin suhteen. Tämmöisellä joukkueella he lähtevät nyt varmasti avaamaan kauttaan, ja kunhan ukot pysyy kunnossa, niin varmasti mestariliigapaikoille pääsevät, jos sinne mielivät. Ja tosiaan näitä pelaajia kannattaa myös seurata: Danny Welbeck, Sead Kolasinac ja Alex Iwobi. Varmasti tullaan näkemään monta kertaa kauden aikana kentällä, eikä ainoastaan vaihtopenkiltä, vaan myös avauksesta, sillä kovan luokan pelaajia kyseessä. Ja Arsenal tulee olemaan sijoilla 4-6 ihan vain sen takia, koska siellä on 3 joukkuetta, jotka on vähintään parempia kuin Arsenal. Ja Arsenal ei ihan välttämättä riitä kyllä nyt niinku sinne huippuun, mutta varmasti janoavat enemmän. Ja toivotaan, että Arsenal näyttää oikeat kyntensä ja pysyvät terveinä tätä tehdessään. Ihan varmasti hyvää tulee. Ja seuraavana vuorossa sitten Bournemouth. Ja Bournemouth on 3. kautta nytten peräkkäin Valioliigassa noustuaan Championshipista. Ja semmonen joukkue, mitä kannattaa seurata tämän kauden aikana. Tämmönen joukkue avauskokoonpano heillä on varmasti. Eli aloitetaan Asmir Begovicista. Begovic on tullut siis Chelseasta nytten auttamaan Bournemouthia ja auttaa myös aika lailla, sillä veskari on kyllä mahtavaa luokkaa. Sitten puolustuslinjassa ei mitään yllätyksiä, vedetään vanhalla samalla. Ja sitten siellä on tullut totta kai Nathan Ake sitten uudestaan Chelseasta. Eikä myöskään keskikentällä ole mitään yllätyksiä. Stanislas isossa roolissa, Harry Arter ja Schürrman pitää keskikentän kontrollissa. Siitä vielä hyökkäät, ja siellä on 2 mahtavaa hyökkää, Jermaine Defoe ja Joshua King. Ja tosiaan ensin Joshua King, hän viime kaudella pelasi erinomaisen kauden. Teki maaleja sen verran mitä pystyi ja on erittäin potentiaalinen kyllä tulevaisuutta ajatellen. Ja sitten Jermaine Defoe tuli nytten Sunderlandista Bournemouthin täksi kaudeksi ja varmasti voidaan ottaa maaleja, sillä muistetaan miten Jermaine Defoe pystyy
ottamaan vastuun ja vetämään joukkuetta sitten oikeaan suuntaan maaleillaan. Mutta tämmöisellä siis kokoonpanolla he lähtevät varmasti kauteen avaukseen. Ja tästä näin vielä seuraa näitä pelaajia: Jordan Ibe, Max Gradel ja Callum Wilson. Callum Wilson viime kaudella loukkaantui harmillisesti. Hän olisi ollut erittäin hyvässä iskussa, jos ei olisi pidemmäksi aikaa joutunut sivuun. Varmasti tulee pelaamaan myös paljon Joshua Kingin kanssa vaihdellen. Ja sitten veikkauksena Bournemouth tulee olemaan keskikastissa ja varmasti hyvä kausi edessä. Mä veikkaan jopa, että jos Jermaine Defoe on yhtä hyvä kuin mitä hän oli Sunderlandissa tai jopa parempi, niin Bournemouthilla on myös mahdollisuus päästä 10 parhaan joukkoon. Laatu on sen verran hyvää, että he voivat yllättää aika lailla jokaisen tällä kaudella. Tosiaan, seuraavaksi on liikenteessä Brighton Hove Albion, juuri noussut Championshipista. Erittäin yhtenäinen joukkue ja katsotaan millä kokoonpanolla he lähtevät tähän liikenteeseen. Maalissa uusi maalivahti Matt Ryan, joka on hankittu Belgiasta. Aiemmin pelannut Valenciassa ja erittäin varma valinta. Puolustuksessa Bruno, Duffy, Dunk ja Bong. Ei mitään sen ihmeellisempiä muutoksia viime kaudesta tähän kauteen lähdettäessä. Ja keskikentällä tosiaan Knockaert, Murphy, Stephens ja Sidwell. Sidwell paluumuuttajana takaisin Valioliigaan, varmaan keskikenttä. Ja sitten Knockaert, viime kauden Championshipin paras pelaaja, joten pienet paineet varmasti hänen hartioillaan. Hänen täytyy sitten ottaa tästä joukkueesta sitten koppi ja viedä sitä eteenpäin, joten katsotaan mihin kundi pystyy Valioliigassa. Hyökkäys on myös vähintäänkin mielenkiintoinen. Siellä on Glenn Murray ja Baldock. Ja tosiaan Glenn Murray, paluumuuttaja myös. Hän on käynyt vaikka missä joukkueessa Valioliigan aikana, mutta tällä kertaa hän tulee Brightonin mukana. Ja viime Championship-kaudella hän paukutti 23 maalia, joten varmasti kaveri on nälkäinen myös Valioliigaan lähdettäessä. Ja tässä vielä 3 pelaajia, joita kannattaa seurata myös. Ja tosiaan veikkaukset on valitettavasti, että he palaavat myös takaisin sieltä, mistä tulivatkin. Ihan vain sen takia, koska yhden pelaajan varassa Valioliigassa ei välttämättä kyllä pysty pärjäämään, ellei hyvä joukkuehenki kanna tännekin asti ja Murray jatka maalin tekoa. Vaikea debyyttikausi edessä. Seuraavana stoppina toimii Burnley ja vielä he sinnittelevät Valioliigassa ja pyrkivät myös pysymään tälläkin kaudella. Pyrkivät siihen tänäkin vuonna. Eli siinä kentällinen aloitetaan Tom Heatonista ja Tom Heaton on Burnleyn tärkein pelaaja. Valioliigan yksi parhaimmista maalivahdeista. Ja jos Tom Heaton pysyy vireessä ja terveenä, niin varmasti Burnley tulee olemaan vahvoilla. Ja puolustuslinjassa ei sen ihmeellisempiä muutoksia. Aika lailla samalla kokoonpanolla sielläkin. Ja keskikentällä sitten Rob Brady, Defoe, Cork ja Arfield. Ja Jack Cork tuli siis Swanseasta Burnleyn miehistöön tasapainottamaan vähän sitä pelaamista ja kontrolloimaan sitä keskikenttää. Hyökkäyksessä tutut kaverit Andre Gray ja Ashley Barnes. Ja Andre Gray, jos hän pysyy terveenä, niin varmasti iso uhka vastustajille. Seuraavana päivänä tästä videosta rupesin katsomaan, että mikä tilanne. Ja siellähän Burnleyn Andre Gray onkin jo siirtynyt Watfordiin, eli tämmönen pieni muutos on tullut siis nyt juuri eilen. Vähän huonoon aikaan se vaan tuli, en kerennyt laittaa sitä muutosta tännekin. Mutta jatketaan videota taas tästä näin. Tämmöisellä kokoonpanolla he siis lähtevät seuraavaan kauteen. Ja tässä on 3 pelaajaa, joita kannattaa myös seurata. Kyllä nyt alkaa olemaan kyllä semmosilla rajoilla, että nyt ei kyllä enää paljon
Paljon Tom Heatonkaan voi aina pelastaa, joten tällä kertaa Burnleyn on aika pudottautua alas vähintään vuodeksi. Katsotaan, miten tämäkin kausi menee. Ehkä Tom Heaton on semmosessa vireessä, että hän pystyy pitämään Burnleyn yläpuolella, mutta epäilen suuresti. Seuraava pysäkki, Valioliigan mestari 2016-2017 Chelsea. Erittäin kova seura, odotetaan paljon. Katsotaan minkälaisella joukkueella he lähtevät liikkeelle. Maalivahtina Thibaut Courtois, niin kuin odotettuakin, ei mitään sen ihmeellisempiä. 5 pakkia. Victor Moses, David Luiz, Gary Cahill, Cesar Azpilicueta ja Marcos Alonso. Erittäin kova viisikko ja uskon, että he pystyvät pitämään monet hyökkäjät aisoissa. Siirrytään keskikentälle, missä on 2 konetta. Cesc Fabregas ja N'Golo Kanté. Fabregas toimii syöttökoneena ja luovana ajattelijana, joka luo näitä paikkoja. Ja N'Golo Kanté on taas kone molempiin suuntiin, joka pystyy tekemään sitä näkymätöntä työtä ja pitämään Chelsean keskikentän kasassa. Ja sitten siirrytäänkin jo hyökkäyspäähän ja sieltä löytyy 3 kovaa pelaajaa. Willian, Eden Hazard ja Alvaro Morata. Alvaro Morata juuri siirtyi Juventuksesta aika kovalla summalla, joten isot odotukset ensi kauteen. Kuinka nopeasti hän tottuu Valioliigan menoon ja kuinka hyvin hän suoriutuu. Siinä on mestarijoukkueen avauskokoonpano ensi kauteen lähdettäessä. Ja siitä vielä 3 pelaajaa, joita kannattaa seurata. Michy Batshuayi tulee aina Moratan tilalle varmasti paljon pelaamaan. Ja Bakayoko on uusi hankinta, joka auttaa Kantea ja Fabregasia silloin kun tarvitaan. Chelsea tulee taas taistelemaan mestaruudesta, mutta valitettavasti ei kyllä varmaan voita, koska mestariliiga tulee olemaan tosi painostavaa ja uskoisin toisen joukkueen voittavan Valioliigan ennen Chelseaä valitettavasti. Mutta erittäin vahva haastaja tällekin kaudelle. Seuraavaksi vuorossa Crystal Palace, Frank de Boerin seura, joka nyt on erikoisessa vaiheessa, on pienen muutoksen keskellä ja katsotaan millä joukkueella he lähtevät nyt tähän ensi kauteen liikenteeseen. Maalissa edelleen Wayne Hennessy, ei mitään suurempia muutoksia. Toppari pari Scott Dan ja Tompkins jatkavat ja Ward ja Patrick Van Aanholt jatkavat myös, joten ei mitään isompia muutoksia sielläkään. Myös keskikenttä näyttää erittäin varmalta. Milivojevic, Panchon ja Cabaye, eli käytännössä viime tammikuusta lähtien samalla kolmikolla. Hyökkäyspäässä tuttu kolmikko Townsend, Zaha ja Benteke. Zaha on isossa roolissa ja hänen täytyy ottaa roolia enemmän siellä vasemmalla laidalla ja luoda niitä maalipaikkoja. Christian Benteken täytyy myös tehdä niistä paikoista, joten isot roolit näillä kahdella ja he ovat keskipisteessä Crystal Palacen kaudessa. Vielä 3 pelaajaa, joita kannattaa seurata. Jairo Riedewald, Jonathan Williams ja Ruben Loftus-Cheek. Jairo Riedewald tuli Ajaxista ja hän on erittäin varma toppari, eli jos joku loukkaantuu, niin varmasti on hyvä vaihtoehto. Crystal Palacen mahdollisuudet ensi kaudella on keskikastia. Ylempää tai alempaa se vähän riippuu, mutta itse laitan heidät hieman alempaan keskikastiin Bournemouthin kanssa, joten se on aika lailla samat mahdollisuudet heilläkin, eli yllätysmomentti voi olla mahdollinen, mutta realiteetti on se, että he ovat Valioliigaseura ja he pysyvät myös Valioliigassa 100 varmasti. Tällä kertaa sieltä tulee Everton, joka on kyllä kesän voittaja. He ovat saaneet nytten kyllä niin paljon hyviä pelaajia oman rinkiinsä lisättyä ja katsotaan ketä he ovat saaneet. Elikkä tässä on kokoonpano ja me aloitetaan maalivahdista, joka on tullut Sunderlandista Jordan Pickford
nuori englantilaisveskari. Sitten siirrymmekin puolustuspuolelle. Sieltä löytyy Cuco Martina, Leighton Baines, Phil Jagielka ja Ashley Williams. Ei mitään muita erikoisia muutoksia, paitsi että Cuco Martina siirtyy oikealle, sillä Seamus Colemanin rikkinäinen jalka vielä vaivaa häntä ja hän on vielä vähän pidempään poissa, joten Cuco Martina on hankittu juuri sitä varten. Keskenttä pysyy erittäin kovana Guy Schneiderlin ja uusi vahvitus Davy Klaassen. Davy Klaassen on tullut Ajaxista mahtavan pelisilmän ja laukauksen omistava hollantilais keskikenttä. Sitten jatkamme hyökkäyspäähän. Sieltä löytyy 3 pelaajaa: Kevin Mirallas, Yannick Bolasie ja Wayne Rooney. Paluumuuttaja Wayne Rooney tuli Manchester Unitedista takaisin kotiin Evertoniin ja tuo sitä kokemusta ja johtajuutta Evertonin yläkertaan. Ja 3 pelaajaa, joita kannattaa seurata, on Tom Davies, uusi hankinta Sandro Ramirez ja Mason Holgate. Evertonin mahdollisuudet Valioliigassa on päästä ylempään keskikastiin ja ehkä jopa Eurooppa-liigapaikoille, mutta miten tämä toimii, tämä uusi pelaajarypäs ja uudet hankinnat ja pelaavatko he tarpeeksi yhtenäisesti, mutta uskoisin, että jopa jos he pääsevät vauhtiin, niin voivat jopa mestariliiga paikoille päästä, mutta realistisesti mietittynä kyllä Eurooppa-liigan paikoille heillä enemmän mahdollisuuksia. Ja seuraavaksi mennään Huddersfieldiin, joka kuului yllätysjoukkueeseen, jotka sitten tuli Valioliigaan, ja näillä mennään. Tässä on joukkue, maalivahti Lösyl on tullut Mainzista lainalle. Varmasti saa hyvää peliaikaa ja kokemusta. Puolustuslinja näyttää samalta: Löwenschindel, Hefele ja Smith, ei mitään lisättävää. Keskikenttää Hogg, Moi ja Palmer. Palmerille taas uusi lainasopimus Huddersfieldista ja Chelseastä on kaveri kotoisin. Tosiaan arvokasta peliaikaa ja kokemusta Valioliigasta tulee nyt. Ja sitten siirrytään hyökkäyslinjaan: Wells, Kachunga ja La Parra. Kachunga oli yllätysnimi viime kaudella Championshipista. Bundesliigasta tullut kaveri. Ei onnistunut Bundesliigassa ja tuli sitten Championship puolelle ja iski 12 häkkiä, eli varmasti nähdään paljon vaarallisia tilanteita häneltäkin. Joten tässä on se 11 avaavaa henkilöä. Nämä 3 pelaajaa, seuratkaa heitä: Danny Williams-Tommins ja De Poitre. Valitettavaa kyllä, mutta Huddersfieldillä ei ole paljon kyllä mahdollisuuksia Valioliigassa ja joutuvat taistelemaan säilymisestä, joten aika iso seinä tulee vastaan, jos vähänkin tulee loukkaantumisia, mutta jalkapallo on yllätyksiä täynnä, niin myös Valioliigakin. Sitten olisi luvassa Leicester City. Mestarijoukkueesta on paljonkin jäljellä pelaajia ja he jatkavat aika lailla samalla tiimillä, joten tässä joukkue Kasper Schmeichel jatkaa maalissa varmoja otteitaan, pitää joukkuetta pystyssä, on johtajamainen ja pitää puolustuksen ainakin kasassa omalla puheellaan. Puolustuslinjaa näyttää samalta: Fuchs, Morgan, Huth ja Simpson, ei muutoksia. Keskikenttään Albrighton, Mendy, Iborra ja Ryan Mahrez. Siinä on pieni muutos, uusi hankinta Iborra Sevillasta, ja hän tuo todella varmaa tekemistä siihen puolustavampaa keskenttäpelaamista. Sitten Ryan Mahrez, joka oli pari kautta sitten Valioliigan paras pelaaja, joutuu nytten todistamaan, ettei ole niin huono kuin mitä viime kaudella oli, tai hän oli vähän hiljaisempi, joten nyt hän joutuu näyttämään oikeat kyntensä. Ja vielä hyökkäyspäässä tuttu kaksikko Shinji Okazaki ja Jamie Wardy. Ja siinä on avaava kokoonpano. Tässä on 3 pelaajia, jota kannattaa seurata: Ben Chilwell, Demarai Gray ja Kelechi Iheanacho. Veikkaukseksi tulee olemaan ihan peruskausi Leicesterille. 10-13 sijaa, ei mitään sen ihmeellisempää. Tärkein on pysyä liigassa ja he myös pysyvät aika varmasti, sillä laatua ja leveyttä heidän kokoonpanossaan löytyy, joten
sen ei pitäisi olla ongelma. Ainoastaan ongelmana voivat olla pidemmät loukkaantumiset ja avainpelaajien puuttuminen. Ja sitten mennään toiselle puolelle Merseysidea. Liverpool on tällä kertaa vuorossa. Ja Liverpoolilta odotetaan paljon, kuten aina. Elikkä tämmönen kentällinen heillä on nytten alussa. Maalissa löytyy Loris Karius. Viime kauden pienen floppaamisen jälkeen nyt on aika näyttää oikeat taitonsa. Puolustuksessa Klein, Matip, Lovren ja Milner edelleen vasempana laitapakkina, joten ei mitään muutoksia viime kauteen. Keskikentällä kolmikko Adam Lallana, Emre Can ja Jordan Henderson. Tässä on pieni mutta, jos Coutinho jää, niin hän pitää Lallanan paikan itsellään. Mutta jos hän lähtee Barcelonaan niin kuin on huhuttu jo viimeiset 2 viikkoa vähintään, niin sitten Lallana kyllä ottaa hänen paikkansa ja varmasti täyttää myös ne saappaat hyvin. Hyökkäyskolmikko on Roberto Firmino, Sadio Mane ja Mohamed Salah. Sadio Mane on elintärkeä Liverpoolille, kuten myös Roberto Firmino, joka mättää niitä maaleja Manen hienoista esityöistä. Ja kaiken lisäksi Mohamed Salah liittyy tähän näin, joten Sadio Manelta ja Mohamed Salahilta löytyy kyllä nopeutta siellä laidoilla ja varmasti löytyy myös paljon viimeistelytaitoa. Eli vaarallinen hyökkäyspäässä tulee varmasti olemaan tämä joukkue. 3 seurattavaa pelaajaa: Dominic Solanke, joka tuli Chelseastä tällä kertaa, Andrew Robertson, joka pitäisi vasemman laitapakin tontin saada itselleen, ja Wijnaldum, joka tuo lisää laatua keskikentälle vaihdosta myös. Liverpool pitää oman tasonsa ja varmasti hakee mestariliigan paikkaa niin kuin aina myös aiemminkin. Mutta nyt saattaa olla vähän vaikeampaa, mutta 4-6 sijat tuntuvat realistisimmilta ja se vähän riippuu, että miten kausi lähtee. Jos se lähtee hyvällä maalilla, niin ehkä jopa mestaruus jahtiin, mutta muissa tapauksissa 4-6 sijat, eli Eurooppaan tai mestariliigaan, ovat erittäin lähellä. Näin, puolet jengeistä on nytten käyty. Ensimmäinen puolisko tästä videosta on tehty. Jos haluat nähdä sen seuraavan myös, josta tulee olemaan City, Manu, Spurs ja niin edelleen, niin klikkaa tilaa, niin näet myös sen heti kun sen tulee julki. Kiitos katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Kirjoita vielä alas, mitä mieltä te olette. Kuka voittaa Valioliigan? Ketkä pääsee Mestariliigaan? Ketä pääsee Eurooppa-liigaan? Ja ketä joutuu tippumaan Valioliigasta? Seuraava video tulee ensi viikon puolella, joten siinä vaiheessa kausi on kyllä alkanut, mutta se ei haittaa mitään. Nähdään. See ya!